Try up the bar. Weißt du, Elein, Bertha, bin ich bereit, liian kat kerralta, kuohut kaljojen. Tulen Euroopasta, Pohjolasta päin. Lonkissa uuvoi kaipuu vain. Petki tuntui siltä, että ei ne muut tunnu siltä miltä. Pekin, I love you. Pekissä minä rekkaan Eurooppaan kun kuskaa. Integroidun miehen tunnen tuskaa. Oon mä juonut viiniviinissä monta pitkää kylmää lyypekissä. Niiden juomiseenkin vain on syy Pekissä. Kylmää Lübeckissä, niiden juomisenkin vain on Lübeckissä. Kiitos. Kiva kun olette vielä paikalla.